mistä pidetään kiinni? No. Tänne vaan. Mistä mä pidän kiinni? Vittu! Mä huudan jo nyt! Älä sit ilmoita milloin päästät irti. No voi lähteä tajuu! Vittu, tää on joku vitun löysä. Mä nousin tästä penkistä. Vittu, mä liuun tästä! Oliks mulla näin jalkatuet? Siis tää löystyy tää ihan. Eikä löydy. Mistä mä pidän kiinni, kun tää on ihan vitun löysä? Vittu mä kuolaan! Kuolaa. Mä liuun tästä penkissä! Jos ihmisellä on korkea paikkaama, niin mulla on... Voitte sitten muutkin puhua jotain. Mua naurattaa. On muuten komeet maisemat. Katso Tulivuori. Mulla hakkaa pumppu ihan vitusti. Mua yskittää ihan sikana. Nyt muuten tuntuu paljon korkeammalle kuin tuossa alhaalta katsottuna. Joo. Pääseekö täältä takaisin? Kyllä päästään takaisin. Vittu, tiedätkö mitä? Nyt vaijerit on vähän ohuet. Voi vittu, muakin alkaa kohta pelottaa. Ui saatana. Anna käsi. En mä voi, kun mä pidän täältä kiinni. Okei. Anteeksi, mä nauran. Holy shit. Näetkö sen tyypin tuolta? Nyt. Ota vetää. Eiköhän Oi mennä. oi, oi oi. Ei pelota yhtään! Mulla on kauhean tuli toi nousu! Ei tää on niin pahallista! Ei kun toi alamäki. Kysy varmaan housua. Ai ai. Ei tää ollut niin paha. Mieti Sarista, kun sä menet sinne skydivingiin. Se on vähän Vittu, vielä pelottaa. Tää oli pelottavin toi taaksepäin meno. Ai oli. Oli mulla hakkas sydän ja vähän siistit maisemat, et pistiöt sillä. Tiedätkö, mä tuun mun sydän hakkas tälleen. Kädet tärisee, kato. Oi oi, nyt sattuu. Jäätäs, jos mä nyt vaan pelottiin. Varmaan tosi alleni. Alku, kun ei olisi päässyt metri tonne päin, niin alkoi rääkyä jo. Funny guys. Anna käsi, ei voi. Mä puristin niin kovaa noin punaisen. Oi oi. Pikku korkean paikan kammo. Oli pelottavaa, kun lähti tossa irti. Mä luulen, että on semmonen ihan kevyt nykäs. Toi riuhtoo ihan Ai jaa. tosissaan. Tärisee. Sulla oli vielä nää, missä pidät.